Ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Mä oon täällä tänään Ninnin kanssa. Ja Ninni, sä olet todella toivottu hahmo. Ihanaa. Henkilö. Hahmo. Täällä mun kanavalla, joten kiva, että tulit. Ihana tulla. Ja se, mitä me tänään kuvaillaan, ei ole ehkä niin Ninnin mieleen, mutta koska te tykkäätte näistä haasteista niin paljon, niin tänään kuvataan kakkososa Älä valitse väärää mysteeriruokaa haasteelle. Ja kuten aikaisemmassakin, meillä on täällä 3 mysteerilaatikkoa. Meidän avustaja tulee asettamaan meille 3 erilaista ruokaa. Yksi on hyvä, yksi on outo ja yksi on tosi paha. Ja sitten yksi tulee sulle, yksi tulee mulle. Hei, jos te tulette tykkäämään tästä videosta ja haluatte 3 osan tälle, laittakaa peukut pystyyn, jos me saadaan taas yli 5000 peukkua tälle videolle, niin me voidaan tehdä näitä isommilla panoksilla taas sitten jatkossa. Aloitetaan! Joo. Okei, ensimmäisen roundin aika. Meillä on täällä 3 mysteeriruokaa. Toi kamera on tosiaan käännetty niin, että me ei nähdä, mitä täällä on. Joo. Tehdäänkö kivipaperisakset kumpi ottaa eka? Joo. Eli mä. Joo. Okei. Okei, oh my god, mua pelottaa, koska mä en tiedä yhtään, mitä täältä on tulossa. Mä tiedän, mutta mä en tiedä, että missä järjestyksessä. Mä valitsen tän. Okei. Mä valitsen... tän. Okei. Mitä, voiko tän nostaa vaan vai mitä? Nostaa vaan. Kaikista tulisimman tapaskon. Ja mä sain kirpeä. Ja mähän, sä tiedät, mä en tiedä kirpeä yhtään. Ja tiedätkö, mikä olisi ollut vikana? Arkkupussi. Ei, voi hitsi. Mä mietin, että mä otan tonnu. Okei, mä käyn hakemassa lusikan. Tää on niin hirveetä. Mä ajattelin, miten mä aina niin kuin kaikissa haasteissa onnistun. Aina mä valitsen tämän, vaikka mä vihaan tätä. Ja mä oon aina se, joka sen joutuu syömään kaikissa haasteissa. Okei. Okay. Tykkäys on yksi halaus tästä tuskasta. Hei, sun ei ole yhtään pahaa valita. Okei, apua. Oh my god, toi tuoksuu tuliselta. Aaaa, mä haukkasen tässä jonkunlaisen pala. Kippis. Vieläkin ihan hirveä olo tosta äskeisestä, mutta ainakin tää, niinku, tää haaste lähti nyt tälleen tosi niinku, kivasti käyntiin, kyllä. Mutta joo, otetaan kivipaperisakset. Okei. Paperi. Boom! Boom, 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 boom! Huhhuh. Okei. Mä en halua saada uudestaan mitään hirveetä. Otan tän. Tuolta on tosi painavaa. Minkä sä otat? Mä otan täällä. Okei. Okay. Okay, nyt mun tuuri on kääntynyt, koska aikaisemmat haasteet, mitä mä oon kuvannut, niin mulla on mennyt tosi hyvin. Mutta mä sain suolatun neulamuikun. Ja minä sain perunaa. Ja sitten meillä olisi ollut jälleen kerran hyvä täällä Center Kloetan suklaa. En oo maistanut vielä. On varmaan hyvä. Ainakin parempaa kuin tämä. Mä näytän teille, että mistä on kyse. Eli täällä on siis kokonaisia kaloja silminen päivineen. Mut muikuthan on tosi hyviä. No ei varmaan tälleen. No ei varmaan tälleen. Mitäs tää raaka peruna? Siitä vaan haukkaat. Siis tää perunahan on muodostunut jo perinteeksi näillä mun videoilla. Ja mä oon itse asiassa parissakin videossa joutunut haukkaamaan raakaa perunaa. Ja sitten välillä mä oon saanut siitä kommenttia, koska mä oon saanut silleen, että mitä ihmettä, että irvistelee, kun sulla on perunaa. Mutta musta tuntuu, että ihmiset ei ole tajunnut, että se peruna on raaka. Ja siinä on kuoret päällä, niin se tekee siitä sen ällättävän. Mutta nyt saa Ninnikin maistaa. Ole hyvä. Kiitos sun kala käsillä, koska... And do that.
Ei mene hampaat läpi. Hyi hitto! Ethän sä syönyt sitä. Hirveä makuusta! Mulla ei mene hampaat läpi tästä perunasta, mutta mä maistan, että tää on aika pahaa. Okei, tää oli yksi pahimmista, mitä on ikinä näissä haasteissa ollut. Oikeesti? Siis ihanka. No haluatko maistaa? Ei, kiitos. Hei, kommentoikaa alas, että olisitteko te pystynyt tähän. Okei, okay, otetaan KPS. Joo. KPS! Jee! Okei. Aloitetaan. Hyvä. Otan tää. Okei. Okay. Onko se tyhjä? Okei, okay, mä otan tän. Y-ka-ko. Miten tää voi olla mahdollista? On? No tää on se outo, elikkä tää on joku sweet potato vauvanruoka. Ja mun mielestä vauvanruoka on tosi ällöttävää. En tiedä, toiset tykkää siitä. Ilmeisesti Ninni kuuluu näihin. Kyllä. Mutta mä en voi sietää vauvanruokaa. Ninni sai chilin. Ja kolmantena olisi ollut suklaa brownie vanukas. Tietaanko? Tuli se pätee mulla sama kuin noihin kirpeisiin, että en hirveän tulista pysty syömään. Joten... Mulla tuntuu vieläkin tuliselta suussa se ekan tota, niin, roundin se tapasko. Ei, se varmaan tarvitsi lusikaa. No, kyllä se menee silläkin. Itse asiassa tää tuoksuu aika hyvältä. Voi olla, että tää on positiivinen yllätys ja mä rupean syömään vauvaruokaa täällä joka päivä. Onko se joku paprika? Tääkin on siis yllättävän hyvää. Siis tää ei oo chiliä. Siinä luki, että se on chili. Okei, no meillä kävi nyt tässä kierroksella tuuri, koska me kuitenkin tykättiin näistä. Jee! Okei, nyt alkaa jännittää, koska mennään loppua kohden. Kyllä, kyllä. Ehkä me saadaan nyt ne hyvät. Toivotaan. Mä loikun. Okei, no on nyt se vaan. Mä tätä. No ei. Jos siellä olisi jotain painavaa, mä en olisi halunnut sitä. Mä otan tän. Okei. Miten tää voi olla mahdollista? Mä sain taas tän pahimman, Ninni sai oudon ja jäljelle jäi hartsipsi. Voi hitsi! Hei, tää on nyt oikeesti jo tosi huonoa tuuria. Miten meillä on näin huono tuuri? Tuli sen nallekarkki. Joo, siis tää on itse asiassa ihan mielenkiintoista testata. Se voi olla hyväkin. Tuli sen nallekarkki, tuli siis minulle. Ja minulle tuli makriinifileet tomaattikastikkeessa a la pirkka. Tässä on tullut oikein meren elävät ja tulisuudet kyllä tässä haasteessa tutuksi. Kyllä. Tää on merkillä toi poppamies, eikö se ole? Ei hitto! En mä tiedä poppamiehestä, mutta onhan se ainakin ihan... Hyi! Haista potota. Enkä haista. Syöpä nyt, tyttö. Siis mitä tätä kuuluisi syödä? Mä syön nyt mun nallekarkihan tyytyväisenä. Okei. Okay. Oh my god! Oh my god! Mä purasin tätä tulista. Pitääkö mä ottaa tästä palaa? Joo. Ei tätä pysty syödä. Okei, mä perun sanani siitä äskeisestä kalasta. Tää makrillifile tässä kastikkeessa on uusin hirveen juttu, mitä mä oon ikinä videolla syönyt. Ja siis mähän en, kun ei siedä yhtään, niin tää on oikeesti. Mä laitoin hampaat läpi ja tuli kieleen ihan hirveä polte. Ja meni kurkkuun asti. Mä en tiedä, jos oikeastaan sen söis, niin mä varmaan kuolin. Oh my god! Viimeisen kohtalon hetki! Apua, siis tää on oikeesti ollut kyllä yksi hirveimmistä haasteista ikinä. Mulla ei ole ikinä ollut näin huono tuuri. Mä oon saanut kaikista oksettavimmat ruuat, mitä mä oon ikinä missään haasteessa syönyt. Joten nyt
Mulla siis huulet vieläkin polttelee tuossa edellisestä. Niin mullakin. Ja mulla on syöty monta roundia sen jälkeen. Mutta kohtalon hetki. OPS. Yes. Boom. Sä salatat aina kiveä ja mä laitan paperi. Mä en oo kertaakaan ottanut keskimmäistä. Niin mennään sillä. Tää ei voi olla totta oikeesti. Mä otan nyt tän. Okei. Okay. Eikä! Sä sait sen hyvän! Vielä koiran ruokaa. Siis miten oikeesti? Mä olin ihan varma, että mä saan sen. Oh my god. Okei, onneksi mä en saanut sitä. Mä en oikein tiedä tästä hunajasta. Siis mä tykkään hunajasta kyllä niin kuin esimerkiksi teessä tai hunajakanasta. Mutta hunaja tälleen, se voi olla ehkä vähän outoa, mutta ei se ainakaan pahaa oo. Mä haluaisin sitä hilloa. Onpa makeeta. Tosi makeeta. Mut hyvä. Yllättävän hyvä. 5/5 sanoisinko? Mä sanon 6/6. Hyvä! Hei, sitten me saatiin lopetettua niinku positiivisesti tää haaste, eikä niin, että me oltais saatu koiran ruokaa. Jes, tässä oli tää video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Mikäs oli sun mielestä kaikista hirveen näistä, mitä sä söit tällä videolla? No se peruna oli oikeesti aika paha. I know. Olen maistanut sen. Ja paras on berliinimunkki. Kyllä. Mulla oli paras tää hunaja tosta vikasta roundista. Ja hirveempänä se makrilli. Joo. Se oli ihan kauhea. Hyvin, mulla menee kylmät varat. Mä en näe ikinä tuu tällaiseen haasteeseen. No sehän nähdään. Te rakkaat siellä kameran toisella puolella ratkaisette, että tuleeko tästä vielä kolmas osa. Ja kommentoikaa alle, että mikä olisi ollut hirvein näistä, minkä toista joutunut syömään ja mikä paras. Sitten kun tulee 15 000 peukkuun, niin mäkin voin tulla mukaan. Yes. Hei, me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moi.